Ja kaunista erämaan maisemaa. Eilen jo sanoin, että hymyllä pääsee kovempaa. Maisema on kyllä semmoista, mitä odotinkin. Ja katsoin jotain kuvia. Joo, niin on. Huoltoon asti. Sydämessä, rinta. Ei oo paljon kyllä. Kovasti on liikaa. Ei kyllä vauhti pysyy samassa. Joo. Pieni vaihde on nyt. Ei voi mitään. Miten tää on näin märkä? Joku sanoo, että täällä on kuivaa. Niin on. Pidätkö olla märkä? Niin on. Kiro on tän paikan alimpaa helvettiä. Aika voimakkaita sanoja. Oh, rynkitystä. Oho. Sillä lailla mitä rynkytystä. Mitkä ei ole helppoin. On tää touhu saatana. Häh? kilsaa. Seuraava tauko voisi olla kyllä se huoltopaikka. Niin mä luulen kanssa. Huikaan kyllä tässä tän päätteeksi. Ranteetkin aika kovilla. Tota klossiikin äsken. Tiedä mikä vittu siinä. Ruuvi lähtenyt. Ilman kos. Täytyy ottaa se koko klossi veke. Se ikinä pois. 3 isikkoa tässä kohtaa. Mitä? Oi joo, hidasto. Mitäs sitten? En tiedä. Toi pikkuhiljaa keskustaminen niin kuin herra painuu. Oho. Ei oo enää mukavaa. Oi, ei jaksa enää. Pakko. Se on 1950 nousua. Helpottaako nyt oikeesti se seuraavan huoltopaikan jälkeen?
Siinä tulee kyllä sellaista ajettavaa nousua aika pitkälti. Ikan nousun loppu hävettää. Ajettava nousu.